Morjesta, Simon Suoranta, TPS, hyökkääjä numero 50 ja mun valinta on temppu. Unen merkitys urheilijalle on yhtä tärkeä kuin treenaaminen. Unen aikana palautuu paremmin ja mitä parempi se unen laatu on, niin sitä paremmassa ja virkeämmässä kunnossa herää aamuisin. No, temppu on muuttanut mun nukkumista silleen, että nykyään nukahdan helpommin ja löydän sen nukkumisasennon paremmin tempurilla ja sitä kautta unen laatu on parantunut. Et virkeämmin on herännyt aamuisin ja se on sitten auttanut reenaamisessa ja pelaamisessa. Tempur-patjaa voisin suositella kaikille niille, jotka haluaa nukkua yöt paremmin ja laadukkaammin.